Lihaksen alaosaan. Ja minuutin suoritus lähti tosta käyntiin. Ja sieltä nousi aivan mahtavaa. Wow! Ensimmäinen suoritus tehty, siteet pois tässä vaiheessa nopeasti. Laittaa JP valmistautumaan seuraavaa, eli penkkipunnerusta varten. 20 sekuntia mennyt. JP valmistautuu lavat yhteen, tiukka keskivartalo. Paineet sinne ylävartaloon ja sieltä hitaasti tanko kohti rintaa. Ja ylös ja noin nousi! 30 sekuntia aikaa ja kengät pois, saadaan pikkusen lisää varaa tuonne ja nyt tässä vaiheessa JP:llä on aikaa 30 sekuntia. Ja ylös! Ja siellä seis! Se oli siinä 53,14 sekuntia. 850 kiloa rautaa. Alle minuutissa. Miltä se nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. Kaikki kiitos teille, jotka olette paikalla. En olisi pystynyt ilman teitä tähän. Kiitos. Mahtava tempi. Wow, todellakin kiitoksia. Se on järkyttävä huomata aina, että kuinka vahvoja ihmiset voivat olla. Ja edelleen joka kerta kunnioitus JP:tä kohteen nousee vaan yhä uudestaan ja uudestaan. Vahva kaveri kerta kaikkiaan. Älyttömän iso kiitos JP:lle. Vielä kerran iso käsi. Kattokaa näitä rautoja, ottakaa kuvia.